Vähän on odottaa. Vähän on odottaa. Miisa! Saanko sitä halata? En mä tiedä. En mä tiedä. Saadaanko me halata? Moikka! Mä oon Miisas ja mulla on kunnia olla UMK:n toinen juontajista. Tervetuloa seuraamaan sarjaa nimeltä Kohti UMK:ta, jossa me tutustutaan meidän ihaniin kilpailijoihin vähän paremmin. Tänään meillä on vieraana iki-ihana Young Hearted. En pyydä anteeksi antamaan, eikä sun tarvii vastaakaan. Mun on pakko kertoa vaan, miten paljon mua kaduttaa. Hei, ihan superihanaa saada teidät tänne vieraaksi. Kertokaa, miltä tuntuu just tällä hetkellä. UMK on nimittäin ihan just käsillä. Mä oon super häkeltynyt tästä yllätyksestä, että Miisas on meidän juontaja. Tässä vielä vähän keräillä itteeni. Se on ehkä mun päällimmäinen niin kuin, tunnetila. Ymmärrän. Mites Reeta? No mä olisin sanonut noin samat asiat kuin Atte. Älkää nyt! Mut ei jännittää. Se on ehkä sellainen päällimmäinen. Silleen, mut hyvällä tavalla. Joo. Kysyisit silleen päivä ennen jännittääkö sinä hyvällä tavalla, niin se on toinen asia. Mutta toistaiseksi on silleen hyvä semmonen innostunut jännitys. Ihanaa. Mites Emil? No mä olisin sanonut samat kuin Atte ja Reeta. Ei vaan siis kiva, siisti olla kyllä UMK-messissä. Että innolla odotan sitä finaalilähetystä sitten. Teillä on aivan ihana kilpailubiisi Sun numero. Kertokaa vähän siitä, että miten tämä syntyi ja miten te päätitte lähteä ylipäätään UMK:hon tänä vuonna. No Sun numero syntyi, se on oikeastaan semmonen mun tekemä englanninkielinen demo, Joo. mikä syntyi mulla kotona. Ja sitten mä esittelin sen yhdessä kirjoitussessarissa Joonas Keroselle ja Vilma Alinalle, että mä tein tällaisen ja en mä oikein tiedä, onko tästä mihinkään. Ja sitten Joonas ja Vilma innostui siitä ja sitten oli silleen, että tehdään tähän niin suomenkieliset sanat. Ja sitten se oikeastaan syntyi se biisi silleen ihan niin kuin muutaman semmoisen kirjoitussessarin aikaan silleen, että hyvin nopeasti. Ja sitten me esiteltiin se Ilkka Virtaselle, joka on tuottanut sen lopullisen biisin. Ja sitten Ilkka teki sen mahtavan rumpujutun sinne ja sen kaiken tuotannon. Ja sitten tuli se, mitä se on nyt. Ja oikeastaan sitä kautta me niin sit lähdettiin UMK:honkin, koska se biisi siitä tuli hyvä. Tosi hyvä. Niin Kyllä. sitten tavallaan niin ruvettiin pohtimaan sellaista vaihtoehtoa, että pitäisi lähteä UMK:hon ja sitten, no hyvä, että haettiin. Nyt me ollaan tässä. Ja itse asiassa sain tässä kuulkaas korvanappiin niin juuri tiedon, että meillä mahdollisesti olisi tämä englanninkielinen demo kuultavissa. Onko näin? Ohjaajalle täältä vinkkaan silmää, koska mä haluan kuulla, miltä Young Hearted kuulostaa englanniksi. Jännittävää. Sopiiko tämmöinen pieni kuuntelusessari? Mäkään en oikein muista, kiva kuunnella. No niin, miltä se kato. kuulostaa. I think about us way too much ever since we fell apart. It's been almost 4 years. 'Cause when the lights are all turned down, you're the one I think about. And I wish it wasn't this way, 'cause you don't feel the same. Ja siis sä teit jollain muovipianolla tän, eikö niin? No, on se ihan oikea kiippari, mutta se on ehkä vähän semmoinen, se on niinku varmaan halvin kiippari, minkä voi ostaa. Se on semmoinen. Atte sanoi, että osta se. Siis se on ihan perus midi-kiippari. Ja Okei. Ei siis ole sen lasten. Ei kun siis kun niin, se tuli mieleen. Mä Joo. ajattelin, että muovipiano, että se on sellainen kelta-oranssi pieni. just Mut ei. Hei, ihanalta kuulosti tämä. Kiitos. Mikä fiilis teillä niinku yleisesti on tosta kielen valinnasta? Koska niinku nytkin UMK:n aikana on ollut paljon keskustelua siitä, että mikä se kieli on, että voiko Suomella pärjätä Euroviisuissa. Niin mikä teidän fiilis on tämän suhteen? No mä oon aikaisemmissa haastatteluissa just sanonut, että me tehdään suomen kielestä yhtä seksikkään kuulunen kuin italian ja ranskan kielestä. Et se on, ja jotenkin mä luulen, että tuossa varsinkin noissa biisissä tai meidän biisissä noin niin kuin sanavalinnat, että suomen kieli kuulostaa yhtäkkiä aika silleen pehmeältä ja kivalta, kun Reeta tulkitsee ja laulaa, niin se on, en mä usko, että se niin kuin kaatuu siihen. Musta vaan siistiä, jos Suomessa tulee suomenkielinen biisi. Juuri maailmalle. näin. Suomihan on kaunis kieli. Nimenomaan. Mä oon täysin samaa mieltä. Hei, jos katsojille te ette ole niin tuttuja, niin miten te kuvailisitte niin kuin Young Hearted ja muuten bändinä? Young Hearted on villibändi. Me halutaan olla Suomen mukavin bändi. Ihanasti sanottu. Et se on meidän tavoite.
Tavoite saavutettu. Joo. Villein ja mukavin. Ja Ville, joo, sillä että me saadaan ne kaikki villit teot anteeksi. Ollaan tosi kilttejä. Anteeksi. Joo. Sori. Ei on kyllä tosi mukavia, että tiedoksi. Me ollaan vähän tällaisia villejä. Joo. Miten tämä bändi on siis syntynyt? Joo, me siis tavattiin lukiossa, Joo. Mäkelän Rinteen lukiossa ja meistä piti tulla urheilijoita, mutta sitten jossain vaiheessa tajuttiin, että musiikki on ehkä enemmän se meidän juttu. Ja Joo. Mutta siis teistä piti tulla urheilijoita, jos te olette urheilulukiossa. Mikä laji? Mä pelasin fudista Joo. ja Atte kanssa. Joo. Joo, mä pääsin golfiin. Ja siis onko mä kuullut oikein, että teistä piti tulla huippu-urheilijoita, että se oli se unelma. Mutta sitten Emil pilasi kaiken ja laittoi bändin pystyyn. Onko se näin? Emil. Se meni just näin. Joo. Mitä? Poikki. Joo. Ei vaan. Joo, kyllä mä ainakin ajattelin silloin, kun mä menin sen urheilulukioon, että itse musta tulee ammattijalkapalloilija. Okei. Mut ei musta siis tullutkaan. Ja tarina kertoo, että ei milloin tullut katsoa mun peliä ja sit se sanoi sen pelin jälkeen mulle, että sä laulat paremmin kuin pelaat. Sitten se oli niinku siinä. Onko tää totta? Ootko oikeesti tehnyt noin? Kyllä mä olin jo katsomassa Reetan matsia ja eihän se nyt ihan niin. Mitä ihmettä oikeesti? Se oli kyllä ihan hyvä, mutta Kuulostaa kyllä jälkikäteen aika pahat manipuloinnilta. joo. Mähän siis Eli- olin itse just päättänyt sen, että mä lopetan mun golf-uran nyt tähän, ei nyt tarvii. Siis kyllä se joku- manipuloi niinku Jep. meidät tähän Reetta, sä mukaan. oot ihan, ei lähde oikein toi fudissa. Miten ois hei? Mulla on bändi täällä. Hyppää messi. No mut ei haittaa yhtään, mä en valita, koska Young Hearted on niin ihana bändi. Ihanaa, että ootte siinä. Hei, mikä teidän WhatsApp-ryhmän nimi on? Onhan teillä WhatsApp-ryhmä. Ootteko te kuitenkin Meillä on- sen verran meillä on- väleissä? Se on tällä hetkellä, se on Suomen kovin projekti. On meidän WhatsApp. Wow! Nimi, joo. Vähänkö hyvä? Nyt me ollaan riehuttu tarpeeksi, joten nyt siirrytään hyvin vakavaan osioon. Nyt kannattaa niinku oikeasti miettiä, että mitä haluaa sanoa, että minkälaisen kuvan sitä Suomen kansalle haluaa niinku oikeasti antaa. Et nyt niinku suosittelen harkitsemaan. Ensimmäinen kysymys. Laskiaispulla hillolla vai mantelimassalla? Hilla. Ehdottomasti Hillo, joo. Molemmat. Ai laitat molempia samaan aikaan vai Joo. erikseen? Samaan aikaan. Mitä? Oikeesti? Onko tämä joku juttu? Eikö se kuulu siihen juttuun? Se on varmaan tehty silleen, että sä otat sen hatun pois ja sit siihen niin kuin esimerkiksi sit sitä hilloa tai mantelimassaa. Mitä sä meinaat? Et sä oot sen Yleensä se- pulla hatun pois, sit sä viet sen hattuun hillaan ja sit sä pistät sen takas. Tai Siis- sille, että sä syöt nyt niinku silleen kaksi, vaan syöt sen niinku samassa. Samaan aikaan? Sama. Se on niinku pulla Se on samaan. nimenomaan tälleen, samaan aikaan. Ei mahdu suuhun. Joo. Siis joo, mä otan sen pois ehkä sen hatun ja kaivan sinne vähän, että sinne saa vielä enemmän sitä mantelimassaa. ja sit se laittaa Okei. Mä haluan nyt tutustua teihin vielä vähän tarkemmin. Kertokaa kaikki sellainen aihe, mistä te pystyisitte tälleen vetämään puolen tunnin esitelmän, silleen niin kuin ulkomuistista. Voisin kyllä varmaan meistä kolmesta puhua aika pitkään, se olisi aika helppoa. Ja meidän psykologiasta. Mä tykkään myös psykologian jutuista. Ehkä nyt tällä hetkellä on aika sille ajankohtainen tämä kulttuuriala. Ja sit siinä, miten korona ja nämä leikkaukset ja sun muut on niinku vaikuttanut nyt siihen. Niin ehkä se on niinku semmoinen, että siitä on ainakin aika paljon mielipiteitä. Sitten kans jotkut ehkä, mä pystyn kans ehkä jotain tämmöisiä psykologisia juttuja, joo. Että minkä takia ihmiset käyttäytyy tietyllä tavalla tai tekee jotain tiettyjä juttuja. Niin niistä ne on ainakin tosi mielenkiintoisia. Varmaan musiikista. Kumpi on parempi, Beatles vai Rolling Stones? Siitä voisi puoli tuntia jauhaa, joo. Ja ehkä urheilusta voisi kans, golfista. Siitä, että golf on maailman kaunein laji, siitä mä voisin puhua. Entä Reeta? No tästä oli kyllä niin monta semmoista, mistä voisi itsekin pitää 30. En ehkä golfista, mutta aina jos mulla on joku hyvä kirja, minkä mä oon lukenut, niin sit mä voisin siitä jauhaa silleen, niin paljon kuin vaan jengi jaksaisi kuunnella. No mitä jos tämä sivistynyt kolmikko pääsisi Torinaan edustamaan Suomea Euroviisuissa, niin mitä sitten? Mitä sitten? Ai siellä Torinassa vai? No, ei kun ylipäätään. Jos te voitatte UMK:n, niin mitä sitten? Mitä se merkitsisi? Mä tsekkaisin ainakin, missä on lähimmät golfkentät. Sitten menisin sinne. Kyllä. Apua. No ois aika hullua. Ehkä enemmänkin. Ois sitä tosi häkeltynyt olo, jos pääsis vetää. Ja sit ois nyt ihan sikasiistiä päästä Torinoon niin iso yleisö eteen soittamaan musaa. Mä varmaan siis kuolisin jännityksestä, mutta se olisi kyllä tosi siistiä. Mä menisin Moneskinin esitystä. Se olisi kanssa aika Jep. makea nähdä. Mä etsisin niiden pukuhuoneen ja menisin terrorisoimaan. Joo.
varmaan. Wow. Me ollaan opeteltu italian kieltäkin nyt, että siltä varalta, että jos me sinne päästään. Oi. Molto bene. Ciao Bella. Mun pitää puhua italiaa tuossa lähetyksessä. Buono notte vaan kaikille. Ja Sanot me... sen uudestaan. Taas et ihan 100 varma, että se on vuoden notte jo. No niin, pistetään ylös. Hei, kiitos erittäin paljon haastattelusta. Tää oli kuulkaa tällaista sekoilua. Että toivottavasti nautitte tästä. Leikkaajalle hommia. Hei, todella paljon tsemppiä nyt kaikkiin treeneihin ja kaikkeen valmistautumiseen. Ja me nähdään UMK-finaalissa 26. helmikuuta Turun Logomossa. Mua jännittää nyt jo. Jännittääkö teitä? Jännittää. Nähdään ensi videossa. Moi moi! Missä näyttää siltä, että nyt äkkiä pois tästä. Mä olen aivan